No niin, kohta lähdetään nautiskelemaan Himosepikistä. Onko sanottava? Pikku jäästä. Pikku kisatarina. Minä olen hiljasta, mutta eka etapin jälkeen. Katsotaan kohta, mikä on fiilis. Eiköhän se kärsiminen tuolta löydy. Ja sitten sieltä mennään Jukka Kartinen, Markus Lohi, Joonas Ropponen, Erik Blomster, Marko Nuora, Atte Juusela ja Tuomas Nieminen. Ja ihan numerojärjestyksestä tässä hienosti tyylikkäästi mennään. Meinaatko, että tämä on marssijärjestys myös tuloksissa? No katsotaan. Toivotaan. Onko tässä sulle tuttuja kavereita? Ei ole tässä. Ei ole vielä. Ei vielä. No niin, mutta kato numerot ja niistä voi päätellä nimet ja sitten kun tietää nimen, niin uskaltaa ottaa jo puheeksi. Näinhän se suomalaisessa menee. Mites Markus, hymyssä sui? Kyllä. Moneskos kerta sulla on? Toinen. No niin, ja sulla on ihan valkoiset tyylikkäät kumit. Meinaatko, että ne on noin puhtaat vielä huomenna? On. Pysyy. No niin, meillä on sää onneksi suosinut. Ei varmaan ole hirveästi siellä ainakaan lunta talven jäljiltä ja toivottavasti ei vettäkään. Ja sitten mennään eteenpäin sieltä. Sitten mentiin. Tervetuloa mukaan seuraamaan tätä Himosepik-matkaa ja uuden videon pariin. Eka pätkä startattu. Heti kunnon kärsimys. Ai että. Kisa lähti käyntiin ylämäki-segmentillä ja sykkeet veetti aivan tappiin välittömästi ja oli melko kova aloitus heti kättelyssä tää. Ai. No niin, eka pätkä on nautiskeltu. Oli vitsi, no sähkärit pyyhki ohi ja kyllä päästiin heti tähän nauttimisen syvimpään olemukseen. Jalat tyhjäksi ylämässä ja sähkärit painaa ohi. Ai et. Kakkospätkä. Sitten mennään. Heti luulet poistaa. Aika hyvää kivikkoa heti alkuun. Ai että. Kyllä meitä hemmotellaan. Ei tarvitse käydä hammaslääkäristä tämän jälkeen. Ai että. Ai tämmönen. Ei viittinyt jotenkin. Kättä. On kyllä hienoa pätkää. Tosi raskasta. Sekin on 122. Onkohan niin? Joo. Varmaan 182 todellisuudessa. Toi ei vaan näytä mitään oikeet lukemia. Mulla ei oo sykevyöt.
Aika lähes 170. Mulla on joku 195 varmaan. Jumalat. Ei mitään. 10 ajettu ja 100 kilsaa vielä edes. Pääse. Ai. Ihan sika vaikeet pätkää kyllä oikeesti. Mistä vaan? Mä juon. Cyclocross-mies. Joo. Joo. On kyllä melkoista hommaa oikeesti. Sinne ne vaan selät katoaa. Ai. Voi olla, että tätä ehkä kannattaisi vähän reenatakin ennen tämmöistä tapahtumaa. Vai mitä olette mieltä? Kakkospätkä on jopa ollut ihan kiva nyt. Eka pätkä oli kyllä aika kauhea kärsimysnäytelmä. Nyt on jopa ajettukin. Huhhuh. Hienoa pätkää on kyllä tää Himmoksen metsät tarjoilee. Saanhan millainen aamu on lähteä sitten 10 aikaa huomenna aamusta. Voi olla aika raffi. 7 kilsaa ajettu ja syke on pitkälle VK:ta ja aika rankkaa hommaa. Tätä pätkää on vielä puolet jäljellä. Ai että. Anna mennä vaan. Kiitos. Hyvä. Mä käyn täältä. Tässä ei saa tarpeeksi pyöräillä, niin mä otan tämmösen pikku lisälenkin tähän. Niin, kyllä. Huhhuh. Mä oon ihan loppu. 7 kilsaa ajettu ja mä oon ihan loppu. Vielä 90 jäljellä. Ei saa niin pahaa, kun saa yöllä. Musta vähän tuntuu, että se voi olla paljon pahempi. Itse me katteltiin tuossa Huotsiksen pihasta sun pyörää. Joo. Toi on kyllä niinku kidutuksen maksimointi. Niin vaihtaa levyjarrut vannejarruihin ja tuo on kyllä ihan sairaan hieno pyörä. Tämmöstä helppoa flow-pätkäähän tää on ollut koko ajan. Ei tunnu missään. Tää onks mä viimeinen tässä hommassa oikeesti? Alamäki tykittelee. On hieno. Ai että. Täällä on porukka. No niin. Se on siinä. EK2 takana. EK3. Tää on ihan basic. Seuraava alamäke. Seuraavaan sitä nautiskelu. Tää oli 2.2. Hieno lampi. Ei kyllä ihan kauheasti kerki maisemiin vilkuille.
Tuo hieno pätkä taas. Kyllä tää on sitä maastopyöräilyä. Parhaimmillaan. Ai vitsi, mitkä maisemat. On hieno. Aika mage. Huhhuh. Ai vitsi. Kyllä meille taas tarjoilla. Aurinko rupee laskee sinne. Kyllä tää saa kiivetä. Kyllä tää saa kiivetä. Joku soramonttuja. Syke on aivan tapissa. Ja tää ei ollut ylämäkipätkä siis. Tää on tasasta. Puuskutus on vaan niinku semmonen nauhoitettu tähän. Ihan sairas. Aurinko paistaa niin hyvin silmiin. Saa kyllä zoomailla missä polku tän menee. Melko teknistä. Vittu, että on hienoa pätkää. Huhhuh. Ai jumala. Ei näe mitään. Aivan pilkkopimeätä, kun aurinko paistaa ihan silmään. On melkoista hommaa. Ai. 500 metriä. Ai. Tää oli ihan sairaan hieno pätkä. Ihan sairaan hieno pätkä. On tää aivan hullua hommaa. Ei jumala. Ai. Tosi. Ai että. On kaikki ajettu ekat pätkät ja taukoja, evästä ja puolet ajettu kohta. Nyt ajetaan 4 kilsaa nautiskelu alamäkeen. Viime vuonna. K4 lähtee. Sitten painetaan täysillä alamäkeen. Alamäki, mutta silti tää näyttää kyllä enempi mun mielestä ylämäältä. Että tää on huijaussegmentti. En mä usko. Joo, mä en kyllä kans mene oikeesti kovaa. Ai. Mä oon ajanut tänä kesänä niin alta 150 kilsaa fillarin kanssa. Okei, onnistuu. Juossut kyllä senkin edestä, mutta... Noniin, se on hyvä.
Mä en kyllä oo juossut metriä. Kiivettiin taas. Aika hyvä ylämäki. Katsotaan mennäänkö kohta alas. Ei tässä kyllä helpolla pääse. On kyllä aikamoista hommaa. Huhhuh. Ai. On siisti. Ai että. On todella hienoa. Ja taas nousta. Alamäki-segmentti. Alamäki-segmentti, missä ei oo yhtään alamäkeä. Oi vitsi, mitkä maisemat. Näin. On huikeat maisemat. Ai. Joo, antaa mennä vaan. Nyt ollaan ilmeisesti sitten 150 metrissä. Ai. Lähteköhän tästä sit joku hieno laskettelupätkä. On kyllä aika hieno. Siis tässä sanotaan, että segmentti start, eli tästäkö se nyt sit lähtee vai? Mikäs toi sit oikein on? En tiedä. Aikamoista. No, nyt tykitellään sitten. Melkoista. Tultiin kyllä aika hyvä pätkä ylös ja nyt lasketellaan. Nyt muuten lasketellaan ihan oikeesti. Tullaan muuten kova. Nyt tuli tämmöstä flow-herkuttelua. Pikku hyppy. Se on muuten näin. Ai että. Melko teknistä tämä. Lähdetään syömään. Eka puolikas nautiskeltu. Huoltopisteelle vähän tankkaamaan. Sitten jatkuu vielä toiset parikymppiä ainakin. Helppo ja kiva. Mitäs meille täällä tarjoilla? Ai että. No niin. Näillä me mennään. Toinen puolikas. Missä sun munkki? Pelkkää nautis. Missä sun munkki? Ai munkki jäi. Munkki mennään hakemaan. Toi on kyllä aika hapokas toi munkki. Se menee kyllä vatsaa aika hyvin. Meneeks nuolasematta? Menee. Helposti. Ei tunnu sekään missään. Mä yhtään tein mieli nuolasta.
Antaa mennä vaan. En nuolase. Älä nuolase. Nuolaset sit vasta kun toi toinen kierros on päättynyt. Joo. Taas mennä. Lähdetään ylämäkeen nautiskelemaan. Mikä toi oli toi? Kaveri rupi ottaa lämpöä. No niin, ei kun herkutella. Ai että. Kylpymä. Ai tolleen vaan. Kyllä heti hapotetaan hittoa. 600 metriä nousua tultu. Kyllä aika hyvin nousua tässä pätkässä. Tai siis koko lenkissä. Kunnon kärsimysnäytelmä. Ai että. Onko taas ihan täyttä kärsimystä? Tää on niin tämmöstä taaperusta, että juosten menis ohi. Ai että. On kiva. Tämmöstä se on, kun juoksuhöntsää ja lähtee polkupyöräilemään. Ai että. Segmentti on siinä. Kyllä taas nautiskeltiin. Ihan koko raidesta. On kyllä hieno. Nyt tuntuu 50 metriä, kun 500 metriä aika pitkä. Purra. 6 metriä. Mentiin. Mikä kotonen se on? Tässä. Ai. On se. Noniin. Joo, mä käyn seuraavaan. Herkuteltu taas. Liuutaa. Jouduttaa palautella. Joo. Antaa mennä vaan. Oli hauska. Se ei ole kyllä kauhean ajettavaa se. Mutapätkä. Niin. No kyllä sieltä nyt ihan ok tuli varmaan joo, mutta oli siis sit ne kurakot oli kyllä ihan... Ei voinut mitään. Piti käydä vähän kyljellään. EK6 lähetty. Pari pätkää vielä tälle päivään ja nyt laitettiin vähän valoi päälle. Ja kai se tästä pimeys hiipuu pikkuhiljaa. Nyt rupeaa vähän pimeänä kyllä tää pätkä. Aika mielenkiintoista. Sitten taas nautiskellaan vähän tämmöistä tasamman ylämäkeä. On kyllä melkoista rytyyttämistä. Hyvät lähetykset tulee taas videolle. Vähän teknistä. Ai että, mitäs tää tarjoilla? Tästä tuli valosaa taas nyt. Ei saatana. YouTubelle ei saanut vissiin kiroilla, mutta
Tässä voi olla, että tässä on tullut näitä voimasanoja muutama ei lapsille kontentti. Ihan flow-baana. Eikö se näytä siltä? Tässä. Vauhti on joku 25 varmaan tässä. Jappa! Hyppy! Vähän kuraa pesuu taas. Eikö ne sano, että mutakylpy tekee hyvää iholle? Joo. Ja sielulle. On tää nyt huomattavasti enempää ajamista kuin toi äskeinen pätkä. Ja siihen se ajaminen loppui sitten. Vähän pimeät on tämmöistä. Ei näe sinne niinku mutkan taakse ollenkaan. Jep. Vähän rölliä. Vähän meinaa kirjoittaa. Vittu on taas tämmösiä melko tiukkoja ja kapeit rännejä. Tää kyllä menisi niinku ihan tosiaan väliin juosten nopeammin kuin pyörä. Mene. Mä kuulen sen. No niin, sekin on paketissa. Joo, se on paketissa. Tää höpöttää vähän yksinään tuolla mettän keskelle selviä hengissä. Joo, niin jo. En mä kameralla höpötellyt vaitelleni. Kiva, joku oli varmaan tommonen niinku pikkuvarpaan kokoinen kivi tuolta. Kyllä toi pätkä niinku oli jo huomattavasti ajettavampi suuri osa. Sellaista ärsyttävää juurta koko ajan, etu- tai takarengat heittää. Joo, oli kyllä semmoista kirjoittamista jatkuvasti. Lopussa kyllä meinas kyllä olla tiukkaa toi. Siinä ei enää ollut kauheasti flowta, mutta muuten tuli kyllä hyvin koko pätkä flownkas. Pimeys kyllä rupee löytyy. Ei tulisi mitään ilman näitä valoja. Toiseksi viimeinen EK lähtee. Sitten vika onkin semmonen kunnon nautiskelu. Tää oli joku 2-3, ei tää ollut pitkä, mutta sitten seuraava oli, oliko se 5.6 vai? Se oli kyllä niinku ihan täyttä nautiskelu se viimeinen. Alamäki segmentti, eli 4,5 kilsaa on nousua ja kilsa laskuu. Hauskaa ajaa pitkästä aikaa pimeässä. Mä en oo ajanut maastossa varmaan 3 vuoteen pimeässä ollenkaan. Löytyi taas tämmöstä kivaa ajettavaa. Saa kyllä melko seppä olla tää pimeys vetää tää ylös tän nousu. Ei jumala. Pimeätä ja märkää ja on kyllä niinku aika vaikeet. Oli lähtee. Ei tää tangoiliitto. Ihan sikamärkä ja liukas. On kyllä niinku. Nyt tuli haastekerrat ihan oikeesti. Ihan sikan. Ihan sikavaikeeta. En mä pysty tämmöstä ajamaan. Tää menee ihan tunkkaamiseksi tää koko pätkä. Saa nähdä, onks mä viimeinen tässä sarjassa oikeesti. En tiedä. On tää kyllä todella hidasta. Aivan sairaan hidasta. Nyt tuli niinku siis päivän paras aika tästä hommasta. Tää oli kyllä niinku. Tää oli ihan sairaan vauhdikasta hommaa. Juu, koko pätkä. Mutta en mä tiedä viittikö mä laittaa sitä tonne, koska tuli aika paljon niinku kateellisuutta, kun kaikki näkee kuinka kovaa tuo mentiin.
Oliko hyviä juuri? Oli. Juuri ja juuri. Joo, juuri ja juuri. Huhhuh. Tarviiko taukoa vai rullaillaanko? Rullaillaan vaan sinne ja otetaan siinä joku. Joo, MK8. Viimeinen nautiskelu. 5,6 kilsaa. Ei ollenkaan ylämäkeä, vaan pelkkää alamäkeä. Kevyt jalka on vielä. Tuntuu. Ja vähän tämmöstä pitkospuuta ja ai että mitä tää tarjoilee. Nyt on makosaa baana oikein. Täällä on joku lampi. Olikohan tää nyt sit niinku se sorvalampi vai mistä puhuttiin? Joku semmonen. Te ette sitä kyllä valitettavasti näenkä. Kyllä näemmääkä paljon, mutta pikkusen. On muuten hieno. Hyvän mielen lopetus vaan. Todella maistuvaa. Se tuli varmaan selväksi. Tää on joku MTB-reitti. Sorvajärven liikuntapolku. Nyt alkoi taas nautiskelu. ...45 tulee justiinsa täyteen ajoin. Oisko tässä sit joku 52 kilsaa tälle päivälle se kokonaismäärä tonne Himoksen pääkallopaikalle. Pari kilsaa vie tätä etappia. Eetu ja Markus kyllä painelee ihan omiin menojansa. Ei on mitään saumaa pysyä niitten perässä. Kyllä se oli tiedossakin. Mä jään ihan 100-0. Eipä siinä. Tää sieltä on hauskaa. Saanahan millainen fiilis on huomenna lähteä tonne viivalle. Mä veikkaan, että voi olla kyllä aika hapokas. Huomenna siis samanlainen 50. Huomenna oli vissiin vähän enempi niitä alamäkiflowta, mutta tuolla muuten meni joku. En tiedä noustaaks tästä kohta tonne johonkin. Ja sit sieltä niinku viimeiset laskettelut alas. En tiedä. Kohta se selvii. Mahtaisko olla joku päällipiste? Täällä on nyt joku tämmönen radiomasto tai jotakin. Joo, segment start. Ai että. Kohta painetaan. Tossa on aika hyvän matkaa tänne ylös. Ja nyt painetaan sitten. Vikapätkä alas ja aikamoista. Noniin, on meno. Ei pysty kyllä hyppäämään. Vitsi on nätti. Se meni yli. Aika hienot hyppyrit on tää. Tää on ihan kunnon bike park pätkä. Painat vaatteita. Ei uskoa. Ne on pimeät. Ai. Lähtihän kirjoittaa perkele. Ihan kunnon pannut ja lamppukin lensi ja
Erittäin hyvää flowta ja erittäin hienot pannut. Tässä on muuten sit droppi vissi. Ei olekaan, se on laituri. Se on siinä. Jumalauta. Vitsi, että oli hieno lopetus. Eikö se osuma? Mä venin kunnolla sinne sukelsin sinne permistä ja eturengas lähti kirjoittaa ja se oli morjes. Vedin semmosen hieno. Joo, ei mitään, ei. Ajot ajettu. Hyvin näkyy varmaan. Pyöränpesu ja sitten ei kun leirin pystytyksen. Vähän pimeät porukka. No Joonas. Päivä 2. Millainen fiilis? Ihan jees. Tuossa on meno. Meinasitko sä ajaa kisaa tänään? Joo, tänään ajetaan täysin. Okei. Vähän niinku eilenkin. Joo. Joo. Punaisella. Miten se etu? Keskisyke joku 180. Ei kai siinä. Elämä sen voimistaa. Hyvin nukuttu yö ja voimat on tallella, niin muutuu kovaa ajoa. Ei muuta kuin munaa suuhun. Osin. Sitten tulossa ja mennään eteenpäin 10.31. Miikka Korpinurmi, Lassi. Kakkospäivä startattu ja lähdetään nauttimaan. Päivä eka EK startattu nyt. Sienipolku. EK9. Päivä startattu huomattavasti ajettavimmissa merkeissä. On tääkin kyllä aika hidasta pätkää. Pystyy sentään ajaa aikaan pätkää. Ensimmäinen pätkä eilen oli kyllä ihan täyttä tuskaa. Katsotaan mitä tästä päivästä tulee. Kunnon mutavelliä väri löytyy. Kyllä vähän huomaa eilisesta on ajettu ja ei oo kyllä ihan tuoreet jalat tänään. Eikö 10 startattu? Kyllä on nyt niinku heti kyllä otettu luulat pois ja vähän vaihtaja heitti ketjua tonne manteen ja pakan väliin ja nautitaan. Katsotaan mennäänkö maaliin asti. Toivottavasti. Pitkiä segmenttejä heti alkuun ja nyt oli joku ylämäkibaana. Kyllä nautitaan. Ei oo kyllä oikein toivoa enää ajaa näitä mäkiä ylös. Anna mennä vaan. Ylämäki segmentti. Ihan täyttä tuskaa. Nyt on kyllä niinku mieskoetuksilla ihan oikeesti tänään. 10 takana vasta. 40 viehessä. En tiedä mitä tulee. Aivan loppu. Eka 10 on vaan ollut ihan täyttä kidutusta. Ei mitään muuta. Kyllä on melkoista pätkää vittu. Se on aika hyvä. Ai hyvä? Hyvä. Ajettava. Ei oo. Se ei oo synonyymi, että Miksi mä lähdin tänne? Tää ei niinku lopu oikeesti ikinä tää pätkä. Ja sit se on siinä kävelät. EK12. Nyt ei oo jaksanut höpötellä tuohon kameralle mitään. Tuolla niin synkis vesissä kyllä, että ei oo pitkään aikaa käyty näin syvällä. Joskus se on tämmöstä tääkin.
Kuuluu asiaan. Välillä kärsitään oikein urakalla. On vähän hienon näköistäkin pätkää välillä. Ja ehkä ajettavaakin. Josko tää olisi vähän enempi flowta. Toivossa ainakin hyvä enää. Kohta ollaan tauolla. Vika EK ennen taukoa lähtee. 5,4 kilsaa pelkkää alamäkeä. Kiitos. Tää ajettiin eilen pimeässä. Tässä oli pissi alkuun vähän eri pätkää. Ai et. Tulihan tästä joskus kivaakin tänään. Tää alku on kyllä ollut ihan yhtä tuskaa vaan pelkästään. Ai että. Nyt on muuten makosa. Ei oo jaksanut höpötellä kamerallekaan ollenkaan, kun on ollut vaan niinku todella synkkää ja synkkää. Mietin jo tossa, että oikeesti niinku en mä lähde tähän ekolle enää ollenkaan. Ja tilaan raadetaksiin. Mut nyt tuli ihan hyvä mieli. Ainakin hetken aikaa. Että josko tää mentäis vielä maaliin. Katsotaan. 10 on vielä noin niinku sinne tauolle. Kyllä tässä vielä on niinku ajettavaa. Sitten 20 tauon jälkeen on se eiliset ensimmäiset 4 pätkää. En tiedä onko sit ihan niin just absoluuttisen samat, mutta se selvii tossa vähän myöhemmin. Ai että hetken aikaa flowta. Vitsi et tuntuu hyvälle. 25 kilsaa ajettu tänään. Joku semmonen 35 on tonne tauolle. Eilen se eka pätkäkin kyllä oli niin raju, että noin siirtymätkin on tuntunut ihan todella raastavan pitkiltä. Koko setti on niinku ollut aivan yhtä selviytymistaistelua. Kyllä hienon näköistä. Toi lampi tossa vieressä. Voi olla, että tästä ajettiin ehkä eilen. En tiedä näkyykö lampi kameralla. Eilen ei taatusta ainakaan näkynyt. Kyllä me tästä ajettiin eilen ja oli nää pitkospuut. On kyllä hienon näköinen toi pikkulampi. Kyllä se vähän vilahtelee varmasti ja kamerallakin. Ainakin vähän valoisampi mieli nyt sieltä, että se on jees. Eiköhän tää maaliin mennä. Kyllä nyt tuntuu siltä. Se pääsee tonne taukopaikalla vähän ja västään. Sitten tunkataan vielä. Pari tuntia. Kiivetään sinne himoksen huipulle. Ai että. Vähän rankempi. Älä viitti. Ei tää on rankkaa ollenkaan. Nyt mä oon ihan loppu. Sentään nyt on tän pätkän myötä vähän parempi fiilis. No niin, taas lähdetään nautiskelemaan alamäki-segmenttiin. Ai että. Tää on tosiaan sama kuin eilen oli pimeässä.
Se on siinä. Selvitti. Se olipa kiva. No niin. Joo. Veditkö No niin. kopin nyt? Vedi. Hyvä. Joo. Seuraava. Ai se tulee jo tosta. Se ei ihan kauan. No niin 13. EK lähtee ja nautitaan. Tänään ei onneksi ole sähköryysistä, että ehkä tää voi olla pikkasen nautinnollistakin. Ylämäki-segmentti ajettu. Tuli melkein koko mäki ylös aisti. Aika hyvä. Fiilis voi kääntyä vielä tässä vaiheessa. Niin se vaan tää menee tää kestävyysurheilu, että se ei oo suoraviivasta. Joskus on tosi rankkaa ja sitten joskus taas mennään ihan hyvän fiiliksen. Varmaan monta kertaa sanonutkin sen jo, että eka puolikas oli aivan täyttä selviytymistä. Tän jälkeen 3 pätkää vielä. Sitten ollaan maalissa. Kyllä se menee. Maali näkyy. Ai kyllä se 500 metriä vielä. Tää on ollut ihan kivaa pyöräilyä nyt vaihteeksi kyllä. Vähän vauhdikasta. Tästä tuli vissiin hyvä alamäki. Joo. Ai. Siellä näkyy jengi. Jumalauta. Ja oli kiva. Mä nautin siitä ylämäessäkin ihan täysin. Ihan oikeesti, en valehtele. Oli kiva. Meni kaikki määt. Joo. Kaikki määt meni. Pari ihan... Joo, pari ihan pientä pätkää joutui taluttaa, mutta... Vähän liikaa. Mä puhuin eilen 2 pätkästä. 14 pätkä lähtee. 3 pätkää vielä. Tää ja 2. Katsotaan kuinka hyvin voimilla selvii tonne maaliin. Käykö kone vielä sinne asti vai? Sieltähän se hiipii ohitte. Ai siinä oli tommonen. Mä tulin varmaan siitä kanssa, mistä mä tulin nyt, niin ei aikaisemminkin. Jos kun rupeaa olemaan väsynyt, niin se virheiden mahdollisuus kasvaa kanssa niin paljon. Täällä on kunnon joku joki. Tosta olisikin kiva ollut lasettaa tosta. No niin, lähdetäänhän sit nauttimaan. Joo. Aina kun me tehdään niin, joku toinen on ohi. Mikäs tää nyt oli sit 13? Se on vaan parempi. Yksi vielä tän jälkeen. Saman tien ohi, niin ei tarvitse sitten lopussa.
Niin me painetaan noista ohi. Kuulostaa ihan suunnitelmat. Niinhän tää on kyllä mennytkin tähän mennessä. Aina on ohiteltu. Joo. Pelkkää ohittelua. Se oli pelkkä ohittelu tuo äsken. Ei oli. Joo. Tääkin säätyy yhden selkänä. Joo, niin. Niin mä ohitin. Toka vika setti siis. Ja nyt rupee laittaa jalat tyhjät. Ei oo kyllä enää niinku oikein mitään annettavaa. Aika paljon verttiä on vielä. Ja 1000 nousumetriä on taas täynnä. Ja kyllä mä veikkaan, että tästä tulee varmaan 300 vielä. Aikamoista. On tää ollut kyllä tuskien taivaalla. Pitkästä aikaa kunnon kärsimystä. Ei oo meinaa nyt tultu niinku. Saimaan Cycle Tourilla viimeksi varmaan on niinku ollut semmonen raskas setti. Ei se mitään, joskus näin. Ei tän kyllä pitänyt helppoa ollakaan, kyllä se oli tiedossa. Et ei tää tuu ole kyllä helppo reissu. Täällä on kans joku pikku lampi. Eilähän tääkin on ajettu, että nää 4 pätkää on niinku eiliset ensimmäiset pätkät. 1 vielä jäljellä tän jälkeen. Taukopaikat oli semmonen 12 kilsaa arviot vielä kokonaismatkaa jo, että semmonen noin 7 kilsaa näitä ekoita ja sitten loput siirtymään. Se on vielä aikamoinen nousukin tossa. Seuraava siirtymä muistaakseni, että sit noustaan sinne himoksen päälle. Ja sit rallatellaan sieltä alas. Se oli kyllä makea lasku. Kyllä se kannattaa sinne nousta vielä. Taas ollaan tää. Hyvä tää soranousu tässä vielä. Ai vitsi, eilen tää meni kyllä niinku ajamalla, mutta nyt en kyllä taidaisi yrittää. Voi olla, että se menis, mutta nyt säästetään kyllä jalkoja. Nonni, nyt se on EK16 aloitettu.
useampi kilsa kiivetään ylämäkeen ja sitten lasketaan alas kohti lounasta. Ai että kyllä se ruoka maistuu aika hyvälle tämän jälkeen. On ollut kyllä hienoa, mutta on ollut kyllä ihan sairaan raskasta. Tästä tulee joku 110 kilsaa yhteensä ajoa 2 päivältä. Kohta se on loppu. Ne. Sitten ruvetaan olemaan loppurallattelun parissa. Oli kyllä aika loputtoman tuntuinen toi pätkä taas. No, kohta se on safkan paikka. Kyllä se vaan maaliin meni kuitenkin se homma. Aika paljon tänä aamupäivästä epäilettiin. Mitenköhän käy? Ohi pääsekö? Kiitos. Se on siinä. Kyllä. Aikamoista. Kyllä se vaan tuli maaliin sit kuitenkin. Se on siinä. Jumalauta. Ai. Kyllä se vaan tuli sieltä. Kyllä se vaan tuli. Taistelun kautta. Aikamoista. 6 kilsaa maaliin. Loppunautiskelta. Joo. 3,6. Tärisee oikein jalat, vitsi. Vähän hapottaa. Ai pikkusen. Kauhea tärinä. Vähän löystää jalkoin, niin rupes... Jäykkäperällä joutuu tekemään jalolla vähän enemmän hommia. Joo, ne joo. Oli se nousu taas aika semmonen. Tuntuu vähän loputtomalta. Mä totesin, että Paskalvista ajoin 3 niin kuin sitten se alamäki. Mikä se oli se yksi piirtely? 3 meni kaikki sen jälkeen. Ihan se sama, että ei tänne enää mettään voi jäädä. Joo. Aika hyvin tuolta lopussa tuli kyllä ajamaan, mutta ne ensimmäiset helpot määt mä kyllä talutin kaikki. En mä jaksanut lähteä kokeilemaan. Oli ihana tunne. Äijä lähti kyllä aika hyvin siihen heti ja Marko myös siihen. Sauhu kävi renkaista. Ei jäänyt mitään pintaa enää. Joo, ei jo. Saa laittaa uudet heti. Palanee kumihajuja. Lähdetäänkö suihkuja syömään? Lähetään.